sitten kesä saatu tänne länsirannikolle ja Poriin ja samalla sitten Super Lauantai on aloitettu, nimittäin naisten superpesiksen runkosarjan ottelu Pori vastaan Tampere on päättynyt Porin voittoon 2-0. Ensimmäinen jakso on Porille 3-2 ja toinen 1-0. Paikalla lehdistötilaisuudessa pelinjohtajat Porilta Sami Österlund ja Manset PP Jarkko Pokela sekä ykköspalkitut Roosa Tyrmänen ja Henna Peltokangas. Aloitetaan Mansesta ja Henna Peltokankaasta. Onneksi olkoon palkinnosta. Teillä oli aikamoinen lähtö tähän peliin. Miten keräsit itsesi ja miten te keräsitte itsenne tähän sitten suorittamaan? Kuitenkin kovaa vastusta tuli ja tiedettiin tulevan, niin miten se rakennettiin? No ei siinä auttanut mikään muu kuin mennä vaan tekemään parhaansa. Ei mitään muuta. No hyvinhän sä ainakin teit parhaasi ja oli vähän erilainen tilanne. Useimmiten joudut nollatilanteeseen sitten pelaamaan ja kaksi tuotua, ne kaksi, jotka sitten sieltä saatiin, niin oli sun tuomiasi. Mitä mieltä olet omasta pelistäsi? No sinänsä kun noita menneitä vuosia tuossa miettii, niin toi nollatilanne on itselle ihan sillä lailla tuttu. Siihen on tyytyväinen sen purkamiseen, mutta tähän tuohon kaipaisi tarkkuutta nyt noihin ratkaisuihin, mitä tuossa ykkössä oli. Juuri näin. Takakentällä myöskin ulkopeli sujuu niin kuin vanhaan malliin. No joo, tuli sinne kyllä hyviä lyöntejä työntiin. Hyvä. Kiitoksia. Tästä on hyvä jatkaa, kun saatte rivit kuntoon. Ja mennään sitten Porin ykköspalkittuun Roosa Tyrmänen. Onneksi olkoon. Yksi lyöty, prosentit 100. Hyvää toimintaa kaiken kaikkiaan. Miltä tuntuu? No kyllä se hyvältä tuntuu ja tämä voitettu peli tässä, että hyvä mieli nyt pistetty tänne meni. Aika lämmin ilma oli tällä niin kuin yllättäen talven jälkeen ja kylmän kauden jälkeen. Miltä tuntui pelata tämmöiseen kesäkeliin? No oli se mukavaa, että lyönnit kantaa paljon paremmin kuin kylmillä keleillä, mutta kyllä se totta kai oli vähän sellainen, että vähän muistelu mieleen, että millaista sillä lyhyllä se saadaan pelata. Mutta on se kivempi näin lämpimällä. Ehkä tuossa kentän laidalla alkutilanne antoi odottaa vähän enemmän Porilta, mikä jäi puuttumaan, että juoksut oli noin vähissä. No kyllä se tässä pelistä löytyi semmoista vaadittomuutta aina paikoin, niin varmaan sitten ehkä siitä johtuu. Niin. Siitä on hyvä jatkaa eteenpäin. On hyvä, joo. Ja tämä antoi taas mietittävää. Hyvä, hei onneksi olkoon sinulla vielä. Ja molemmille pääsette jäähdyttelemään. Olkaa hyvä. Kiitos. Mennään sitten pelinjohtajiin. Jarkko Pokela. Välillä tunnelma oli semmoinen pokelamainenkin tuolla kaarella ja kaaren ulkopuolellakin. Vähän taisi tulla jotain pientä merkkivirhettäkin siellä välillä. Ja minkälainen arvosana ja arvostelu sulla tämän teidän suorituksen jälkeen on tarjottavana meille kaikille? Kyllä, ilmeille annan niin ison plussa, että toittiin lähteä pelaamaan ja niin haastamaan semmoisella niin aktiivisivuilla tuossa, niin siihen on niin tykästynyt tuossa pelissä. Että vähän toisella jaksolla karkassa alkoi tulla vähän hölmöjä paljon siinä sisäpelissä, että se niin ehkä eniten siinä jäi niin harmittamaan, mutta että totta kai hyvä ulkopelijoukkojen vastassa, niin se aina tahtoo monenlaista siihen, niin sitten alkaa mahtumaan, että kun vähän tuskakin alkaa siinä kasvamaan. Pori olikin tuon verran parempi, mitä luvut antoi niin ottaa ja pääsi tuossa takatilanteessa mylläämään jonkun aikaa, niin kyllä sitä aina viimein joku sitten pinnan lyö. Viaksettiin silleen kuitenkin niin taistella, että kyllä mä niin tyytyväinen silleen tuohon esitykseen. Nousiko siellä joku pelaaja nyt sitten, kun tässä oli kuitenkin tämmöistä vaihtuvuutta nyt siihen varsinaiseen kokoonpanoon, niin esiin positiivisesti? No siis kyllä ne, jotka joutuivat tulla pikahälytyksellä tuon pelaan, niin pelasivat niin pois tiehensä ja näin poispäin. Sieltä tuli niin paljon hyviä niin juttuja ja siinä nyt sitten alipasti Peltokangas pyörin sisällä pelasivat hyvin tuossa, että ne varmaan niin näin nopeita. Kyllä.
vähän samanlainen tilanne kuin viime kaudella pesäkarkolla, että tulee yllättäviä, mutta teillä on kuitenkin onneksi vain ilmeisesti tämmöinen sairastumiskierre nyt tällä hetkellä. No vielä on ainakin se, että toivottavasti ei tulekaan muuta, mutta kyllä me saadaan varmaan jo keskiviikoksi niin kuin riviin pelaa. Juuri näin. Hei, hyvä. Se oikeastaan viimeinen tuossa, että vähän niin kuin saa heittää varmaan liiton suuntaan ensimmäisen kerran, mutta tavallaan nyt kun nämä uudet säännöt on niin kuin tullut, enkä niin kuin kritisoi tämän illan niin kuin linjaa. Se oli, linja oli ja pysyi ja se oli jämäkkä, siinä ei mitään, mutta kyllä mä niin kuin edelleen sanon, että pikkusen tuohon syöttötulkintaan, tuohon 15 ja hartiaseuvun niin kuin korkeuteen ja näihin, niin kyllä mä sanon, että pikkusen saa yhtymään niin kuin etsiä tuossa syötäpalvojat. Että eroavaisuuksia siellä kyllä vielä päivien saatossa tulee. Linja oli hyvä, sitä en kiellä, mutta sanotaan, että päiväkohtainen ero on tällä hetkellä olemassa. Kyllä, joo, viitat siihen muutokseen, mikä tälle kaudelle tehtiin. Syötön vähintään 15 senttiä pitää liikkua käsi alaspäin ja se ei voi lähteä sieltä olkotilanteen yläpuolelta. Kyllä, haasteita varmasti on tuomaristolla siinä kohtaa. Mut kiitoksia, mennään sitten Samiin. Onneksi olkoon voitosta. Kiitos. Minkälaisen arvosanan sä annat joukkueelle tänään? No 3. Hyvä. Ei välitetä siitä, missä tuosta, se voi olla, että se on maksimi. Joo. Ei ihan mennyt ehkä niin kuin olisi voinut toivoa tämä peli ja mitä sä näit siinä sellaisia asioita, mitä olisi pitänyt parantaa? No tietysti ihan ensimmäiseksi tyytyväinen 3 pinnaa ja voitettu ottelu kotikentällä ja kyllä me tultiin tähän otteluun mun mielestä hyvin ja ensimmäinen vuoro oli tosi hyvä meiltä, hyviä lyöntejä, hienoja mailapetoja kakkospelijohtaja Sepolta ja kaikki puoli hyvä ottelu tulo, mutta ulkopeli lähtökohtaisesti hyvä, takainen kesti sen mikä pitikin, että toiselle Tampereen lyönnille ei voi mitään, toinen tippu vähän räpylästä, mutta niitä nyt näissä peleissä sattuu, mutta enemmän ehkä tuosta, mitä me pitää vähän miettiä, niin mihin se jäi se meidän sisäpeli. En tiedä, oliko, pitää katsoa videota, että oliko se ekakaan vuoro meidän sisäpeli nyt vielä hyvä, mutta ainakin tuotti 3 juoksua, mutta se vähän sisäpeli tökkäsi, mun mielestä oltiin siinä niinku hyvin kartalla, että Tampere tulee lähelle ja laittaa palloa ilmaan nopealla temmolla ja piti valmistautua siihen, että siinä saadaan oikeat lyöntiratkaisut, mutta vähän lyödään laittomia vielä ja sen semmosia, mikä aiheuttaa sen, että Tampere pelasi tänään ainakin paljon takapaloja ja kun lyö tekalla laittoman, niin se jää viimeiseen ja se ahtauttaa sitä pelaamista. Sitten huomattavasti lisää ja sitten siihen päälle, kun ottaa vähän noita takaetenemisvirheitä takatilanteessa, ettei saatu jatkumoa 2 vai 3 takaetenemistä jättämistä siinä takatilanteessa, niin se vähän kyllä syö näissä peleissä, että niitä ei saisi tapahtua, mutta siis tyytyväinen pääsääntöisesti meidän ulkopeliin ja 3 pisteeseen ja voittoa kotona. Juuri näin, ja sitten selkeästi varsinkin kun tuli oikeasti se painetilanne, että nyt piti ne tilanteet säilyttää sekä ulkona että sitten lyödä se yksi juoksu, niin siinä taas onnistuttiin. No joo. Että pitää omasta tekemisestäkin sanoa, että vähän hermona ehkä ekalla jaksolla ja näin vähän turhaakin, kun se ei pyörähtänyt, mutta joo, se oli ihan nyt tässä kun istuu 3 pisteen kanssa, niin on ihan hyvin onnistuttiin siinä suunnitelmassa, mikä aikalisen jälkeen tehtiin, niin etien kautta. Hienoa, onnittelut vielä Sami voitosta ja kiitos. Jäädään sitten seuraavaan miesten peliä seuraavaksi. Kiitoksia. Palaveri on päättynyt.